Oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa pureudutaan kysymyksiin ja vastauksiin. Eli te kysytte multa paljon kysymyksiä noissa videoissa ja minä vastaan niihin, mitä on kysytty useasti. Eli mä tykkään todellakin lukea niitä. Olette varmaan huomannut merkkaa jokaisen kysymykseen aina tai jokaisen viestiin aina sydämellä, että mä oon lukenut ne ja suurimpaan osaan vastaan jotenkin. Ja riippuen vähän kysymyksestä tai jutusta, niin mä vastaan sitten pidemmin tai lyhemmin tai ihan vaan merkkaan sydämellä, että olen lukenut viestisi, että lähettäkää näitä lisää, että luen nämä. Mutta mennään itse näihin kysymyksiin. Mä kokosin tähän jokusen kysymyksen, mitä kysytään todella usein. Ja yksi kysymys, mitä kysytään melko usein, on, että miten saan kuudennen raksan, kun mulla näkyy tuolla 0-6 tuolla ylhäällä. Miten ihmeessä se kaveri on saanut sen kuudennen raksan, että onko se jotenkin sen keplotellut? En ole. Mennään katsomaan. Täältä se löytyy. Täältä se löytyy. Eli täällä on tämä Otto Hut. Otto Hutin saa, kun gearaa kaikki täällä normaalipuolella, eli täällä päiväpuolella, päiväsalin puolella. Eli gearaamalla kaikki tältä puolelta. No mitä täällä voi gearata? Gearaamisella tarkoitetaan tätä. Eli Ars Torni, huomatta se on vähän matalempi, on sen käyttänyt tuolta Builderbaseista tulleella rakentajalla. Sen voi tietyssä levelissä gearata, eli sille saa tällaisen ominaisuuden, että se ampuu normaalisti, ja sitten se ampuu tällaisella vähän nopeammalla, fast attackilla, ja rangi on lyhempi. Ja toinen, mikä pitää gearata, on kannon, se ampuu burstilla tai normaalisti. Ja kolmas, mikä pitää gearata, on mortar, normaali tai bursti. Siinä ne kolme, mitä pitää gearata. Sitten yksi juttu, mikä pitää tehdä, on Cannon card pitää tehdä max-levulle, ja max-levuhan on 18, eli tämä pitää tehdä max-levulle sitten. On yksi ehto täytetty. Ja sitten pitää Megatesla upgradeata level 9. Se löytyy täältä. Level 9. Ja sitten vielä tuo Battle Machine maxille, eli level 30. Sen jälkeen saatte, tähän tulee pieni ilmoitus tähän baseen, että saatte rakentaa tälle puolelle lisärakentaja, joka löytyy täältä. Te näette, tuossa on yksi korkeampi mökki, Master Builder's Hut, ja tämän saatte. Ja sitten te voitte painaa Travel, nyt mä en voi painaa, kun mulla on 0-6, mulla on se rakentaja töissä, mutta voi painaa Travel, ja sen jälkeen se menee tuolla paatillansa, tulee tänne, ja täällä on sitten 2-2, eli täälläkin voi olla kaksi rakentajaa sitten. Sillä voi seilata tuota väliä. Ja se Master Builder on sellainen punanuttunen, katsotaan löydänkö mä sen täältä. Nyt löytyi. Se oli vähän piilossa. Se oli täällä itse asiassa. Tuolla Grand Wardenia tekee. Silloin tuollainen pieni karttakäärle, jota se availee välillä. Siirretäänpäs vähän tuota Teslaa, niin näette. Tuossa on Master Builder. Se on tämä kuudes rakentaja, joka tulee tänne. Joo. Eli siinä oli Master Builderin hankinta, eli kuudennen rakentajan tai toisen rakentajan tänne. Ihan kuinka vaan haluatte ajatella. Ja sitten hypättiin tänne toiseen kylään. Jatketaan täällä. Täällä on Clan Gamesit menossa. Mä kerään tosiaan tähtiä ja mulla on aika kiva kippoalue, missä mä keräilen. Sitten toinen kysymys, mitä kysellään todella usein, on mitenkä ihmeessä saat noin monta kylää tehtyä? Ja voiko, tarvitko monta laitetta? Se on helppoa. Kirjoitatte Googleen Supercell ID. Löydätte lukuisia linkkejä, lukuisia vastauksia, miten tehdään toinen kylä ja miten sitä voidaan pelata samalla laitteella. Se on oikeasti helppoa ja kannattaa suojata omat kylänne Supercell ID:n avulla. Te tarvitte mailiosoitteen ja oikeastaan muuta ette tarvikaan. Tarvii vaan lukea, mitä tapahtuu. Ja siitä oikeastaan sen kummemmin. Sieltä kirjoitatte Googleen Supercell ID, niin löydätte varmuudella hyvät vastaukset. Sitten kolmanteen kysymykseen, mistä mä löydän luuttia, kun olen tämä TH?
No, yksinkertaisen kysymykseen yksinkertainen vastaus. Tämä on muuten hyvä alue farmailla tai tehdä näitä tehtäviä, tämä tonni. Hyökkäämällä, hyökätkää. Ei ole mitään väliä, mihin te olette, mitä te teette, hyökätkää. Se on niin kuin se helpoin keino saada luuttia. Ja kaikkea kokeilemalla. Sitten mun mielestä yksi helpoin keino on kokeilla jotain mukavaa armeijaa, millä tykkää hyökätä. Testailla sitä, kikkailla sillä. Yhtäkkiä huomaatte, että hei, mun kullat on täynnä. Mitä apua, mun pitää laittaa joku raksa duuniin. Te ette edes huomaa, kun te hyökkäilette jollakin kivalla armeilla, millä te tykkäätte hyökätä. Niin se menee kuin huomaamatta se luutin keruu. Pelin idea on mun mielestä pitää hauskaa. Ei sillä, että hammasta purren yritätte farmata. Se on niinku helppo. Ja sitten kannattaa olla niin, että ei kuuntele muita. Jos joku sanoo jonkun armeen, okei, voitte kokeilla. Mutta mieluiten kuuntelette, oho, kokeillaanko tätä? Laitetaan noita. Sitten laitetaan toi. Lyödään toi. Noin ja noin. Hihi. Olipas kiva. Joo, eli kokeilette. Kokeilette, niin mäkin on tehnyt aina. Mä oon löytänyt jonkun kivan armeen, tai mä oon kokeillut jotain hölmöarmeja. Sen takia mulla ei ole täälläkään mitään. Te näette. Täällä on ollut joskus jotain. Mutta mä teen aina armeijat ja mä kokeilen aivan törkeästi kaikkia juttuja. Jos haluatte jonkun overall-ohjeen, jos te ette niinku tajua, että mitenkään sitä luuttia saadaan, niin menkää Krystalliin. Krystalli on sellainen alue, missä saa niinku, vaikka siellä hyppäisi kalsareilla kenttään, niin saa luuttia. Se on sellainen helppo alue. Mutta jos te haluatte hauskaa pitää ja pelata peliä, niin hyökkäilkää, testailkaa eri armeita, leikkikää. Pellehattu päähän, niin kyllä keksii kaikkea hauskaa. Mitähän mun piti tehdä muuten edes tässä? Vissiin TH-ta tuhoilla. Me otetaan nyt luuttia mieluummin. Tuonne on tullut muuten uusi tollan. Joo, eli siinä lyhyesti se. Otetaan täältä. Otetaan siika kotiin, niin sanotusti. Siika pois. Näin. Ja sitten tulee tosi paljon kysymyksiä tällaista, että miksi sä tee tällaista ja tällaista ja tällaista ja sullahan on toi ja toi ja toi, miksi sä teen näin? Siksi juuri, että mä tykkään pelata tätä peliä. Mä oon vastannut tähän lukuisia kertoja kysymyksissä. Jengi ihmettelee, että miksi sä käytä jotakin juttua jossakin kylässä. Esimerkiksi tässä kylässä. Täällä olisi vaikka. Ja mitä? Miksi et sä käytä noita? No siksi, että mä tykkään pelata. Mä tykkään pelata. Tää mun mielestä pelaaminen on paljon kivempaa. Ei mun mielestä se niinku, sen takia mä teen tätä, että mä tykkään pelata. En mä tykkää niin, että se naputetaan nopeeta, vaan niinku nytkin. Hauskaa, löysin tällaisen kylän. Tää on oikeesti hauskaa puuhaa. Näyttää äärimmäisen tylsältä, mutta mä nautin. Nyt otetaan. Tässä on sellainen projekti mulla menos, eli mä teen muureja TH11 kylälle ja mä vähän aikaa funtsin, että millä mä saan ne nopeita tehtyä pudottamalla tänne tonniin jonnekin ja ottamalla näitä, tällaisia kyliä. Täältähän tää tulee nopeet. Tsiikakkaa. 49 goblinia, yhteensä noin 200-300 000 luuttia. Ei mikään jackpotti, mutta tuollainen keskiverto hyvä, nopea. Täällä voi vetää non-stoppina hyökkäyksiä. Ja sitten on tullut tosi paljon sellaisia kysymyksiä, että voitko mennä katsomaan jonkun klaanin ja voisitko tulla sinne klaaniin. Nämä klaanit, missä mä nyt oon, niin mä oon löytänyt ihan tuolta pelin sisältä, ettinyt vaan ja löytänyt. Sattumalta, ihan vaan. Ihan niin kuin normaalisti. Mua ei ole kutsuttu näihin. Mä oon vaan niin kuin etsinyt ja katsonut, että ei toi näyttää makeille klaanille, tonne mä haluan mennä. Ja sitten ne on ollut sattumalta makeita ja sit mä oon jäänyt tänne.
Mitäs me seuraavaksi otetaan? Versus Battle, ei. Ottaa TH 11, 3 tähteä. Eikö se ole helppoa? Mulla on vähän kipot noussut. Joo, ja sitten lukuisille klaanilaisille, lukuisille henkilöille, jotka on tullut. Missä täällä on TH edes? Tuolla. Se oli niin tumma erottu. Niin, lukuisille muille henkilöille. Mä oon vähentänyt tosi paljon, super paljon. Finrescue Forcen ajoista mä oon vähentänyt niinku 98% puhumista täällä chatissa kertaa. Siellä on aina joku, en nyt mitään halua ketään mollata eikä mitään, mutta siellä on aina joku, joka katsoo, että koska se tulee se tyyppi ja sanoo jotain, niin me voidaan jäädä juttelemaan. Ja mulla on usein niin, että mulla on kamala kiire jossakin on, jossakin vaikka töissä tai on menossa jonnekin, vaikka huoltoasemalla, kaupassa, pistän nopeeta rekun, niin siihenkin jo kysellään kaiken näköistä, niin mä en ehdi ikinä vastata niihin. Sen takia mä en ikinä sinne kirjata mitään, että mä en ehdi vastata. Ja sit mä oon ottanut sellaisen täysin nollalinjan, että mä en kirjoittele oikeastaan yhtään mitään sinne kertaan. Mä en ikinä ehdi vastata. Ja sama pätee näihin kaveripyyntöihin, että mä en niihinkään niinku sitten ota ketään. Että kerta siellä joku klaanin sisällä näkee, että hei nyt se on online, kysytään siltä jotain. Että mitä mä teen tälleen ja näin ja näin ja näin ja näin. Niin en ota kaveripyyntöjä, enkä pahemmin puhu chatissa. Discordissa joskus puhun jotain, mutta mä oon hyvin paljon laiskistunut näissä. Sen takia mä oon vaan memberi meidän klaanissakin, että mä en jaksa ottaa mitään vastuuta. Mä tykkään vaan pelata. Mun mielestä pelaaminen on hauska. Mut joo, tässä oli kysymyksiä ja vastauksia, että se pika, mitä nyt tuli äkkiä mieleen, mitä nyt tänne on sadellut, mut eniten kysytään Supercell-IDstä, mistä luuttia, mikset tee ja miten kuudes rakentaja. Siinä on oikeastaan, ja voitko tulla johonkin klaani. Siinä on nämä, voi sanoa top 5 kysymyssarjaa, mitä kysellään todella usein. Ja siinä oli vastaukset. Kiitoksia kun katsoitte. Tämä oli kysymyksiä ja vastauksia video. Moro!